Ja kolmannen finaalin jälkeen laitetaan lehdistötilaisuus käyntiin. Urpo-sivulla Emeli Koukio joukkueiden parhaina läsnä sekä pakolliset päävalmentajat Lauri Rantanen ja Sami Kurttila. Upi, tänään haitte toisen kerran voiton Loimaalta. Minkälainen ottelu, minkälainen neljä erää tänään oli Palepa silmin? No oikeastaan aika samanlaista, mitä noin kaksi ensimmäistä on ollut. Että no ensimmäinen oli sellainen aika tiukka vääntö ja oikeastaan sellaista, mitä tämän tasoisilla joukkoilla pitääkin olla. Toisesta erästä, no meillä alkoi taas siinä pysyä enemmän ja enemmän se meidän oma homma hanskassa ja se vietiin sitten kotiin aika selkeästi. Mut sitten kolmanteen tuli vähän semmonen, että lähdettiin kävelemään ja odottelemaan taas sitä, että josko joku tämän pelin meille voittaisi. Mikä oli ehkä ihan hyvä juttu, että Hurrikaani hakkas meidät siinä sitten ihan pystyyn, niin saatiin sen neljänteen sellainen, että eihän tollasella pelillä nyt voi lopettaa ja yhdistysliike siihen ja laadattiin sitten homma kotiin. Niin teillä on aika karu fakta, te ette ole pudotuspeleissä hävinnyt yhtään, mutta ei se ole ollenkaan niin karu kuin se, että te olette nyt 23 peliä voittanut putkeen. Edellinen tappio tammikuun 8. päivä Veksveillä vastassa Lakkapäässä, että varmasti sen muistatkin, niin mistä toi kevään vire on löytynyt tässä nyt, kun aurinko paistaa ja leskelehde kukkii? Eiköhän se ole löytynyt varmaan tuolta ennen kautta lähtenyt jo sieltä reeneistä ja oikeastaan joka ikinen päivä, kun on salille menty, niin on tehty hommia tän eteen ja mukavaa, että se alkaa tälleen päätavoitteella niin kuin toi kunto olleen kaikilla kohdilla. Seuraava peli sunnuntaina, neljäs peli. Puhutaan, että se katkaisupeli on aina kaikista vaikein, mutta sullakin on näitä katkaisupelejä alla jo muutamia. Tuossa on semmoisia sällejä, kun on pelannut melkein ammattilaisena, niin kun sä oot syntynyt. Niin minkälainen toi katkaisupeli tulee olemaan nykyvalepalle, kun sitä kokemusta, näkemystä, tietotaitoa löytyy? Onneksi on sentään urheilullinen katkaisuhomma, ettei tarvitse mihinkään muihin katkaisuihin lähteä. Mutta ei se ole vasta kauden jälkeen. Juu, mutta en mä ainakaan siitä itse ota mitään ongelmaa. Lähdetään pelaamaan ihan jokaista peliä omana pelinänsä ja jokainen erä omanansa. En mä usko, että siitä mitään ongelmaa meille tulee, että lähdetään ottaa mitään katkaisupaineita. Selvä, kiitos Upi. Sitten jos kapulaa siirretään sinne toiseen päähän, siellä on kotijoukkueen parhaana pelaajana palkittu Emeli Kouki. Ensin Emeli, onnea hyvästä pelistä. Se tietysti ei varmaan lämmitä taululla 1-3, mutta hei, summa hiukan tätä kotijoukkueen kannalta tätä ottelua. Hiukan vuoristorataa, muutamia ehkä helppoja pisteitä annettiin kaverille, mutta tuossa kolmannessa saatiin jo semmoinen vähän kevätkiimakin päälle. No joo, ehkä nyt sen enempää menemättä mihinkään tilastollisiin hommiin tässä, niin tuntui niin kuin jotenkin itsestä, että kauhean hyvällä fiiliksellä pystyttiin pelaamaan koko peli ja ilme oli hyvä, mutta ei vaan sitten niin laajalla rintamalla onnistuttu kuin Valepa tänään ja Valepalta äärettömän kovat henkilökohtaiset suoritukset oikeastaan kaikilla ja ne teki ne pienet erot sitten, tai pienet ja pienet, mutta kuitenkin ne erot sitten tässä pelissä, että meidän olisi pitänyt onnistua laajemmin tänään. Tuossa on nyt koko ajan puhuttu sitä, kun Matti Oven on pois, että keskeltä ei päästä hyökkäämään ja näin päin pois, mutta kaikkinensa laiturit sun johdolla tänään ihan kelpo esitys. Kuinka tyytyväinen sä oot siihen omaan peliin nyt kuitenkin? No siis totta kai ihan hyvä peli kyllä, mutta niin kuin sanoit siinä alussa, niin ei se vaan oikein tässä kohtaa enää lämmitä, että ei tässä kukaan itselleen pelaa, että voitosta kuitenkin pelataan ja kaikilla on se yksi tavoite, niin ei se tässä kohtaa sitten enää niin paljon lämmitä, vaikka hyvä peli onkin. Upi tuossa sanoi, että katkaisuun ei ole aihetta kaudenkaan jälkeen ehkä, mutta minkälainen on lähteä 0-3 tappiotilanteessa? Ei oikeastaan kukaan odota mitään, että ei ainakaan pitää paineita, ei pitäisi sunnuntaina Veksveillä olla kello 13. No ei varmasti ole mitään paineita. Et muistan joskus kauan sitten, kun Loimussa pelasin, niin noustiin 0-3 tappiosta vielä voittoa siinä pudotuspelisarjassa. Niin mikäs siinä? Samaa lähdetään hakemaan ja tosiaan eipä mitään paineita ainakaan ole. Selvä, kiitos Keke. Kiitos.